Morjesta. Suomessa, kun oltiin tuossa noin, niin sain kirjeen Batmanilta ja Spider-Manilta ja lupasivat tulla kylään, mutta ei näkynyt, niin mä ajattelin, että mä tuun morjestaan ja täällähän Batman onkin. Hyvä kaveri. Joo, Batman sanoi just, että Spider-Man on jossain pelastamassa tätä, mikä tää nyt on, maailmaa. Että se ei nyt päässyt tähän hommaan messiin, mutta Spidin kanssa nähdään sitten joku toinen kerta, mutta Batis on tässä. Ja mehän ollaan Batinkaan vanhoja hyviä kavereita. Ollaan oltu monessa hommassa mukana ja sitten täällä on vähän tässä vaarallisempaa kivää. Meillä on kaikki asiat kondiksessa ja everything is good. We are friends all together.